Moikka! Täällä Purple 500. Ajattelin tehdä Krovi-videon. Joo. Minäpä menen peliin. Joo, älkääkä sitten ihmettelykö, että minun nimeni on Jonne Kikkeli. Se on vaan ihan... Mut mä en kerro kuitenkaan minun salasanaa. Joo. Pikku hetki. No niin. Pitäisi mennä varmaan laittaa nää siemenet kasvamaan. Joo, mutta otapas tosta kivikäteen ja ostoksille. No ei nyt oikeesti. Näin. Siitä ne kasvamaan ja... Sitten 2 kiveä vielä päälle ja... Mitäs muuta? Ei muuta. Mä ajattelin vaan vähän pelata Krovia. Mitäs tässä nyt vois tehdä? Mä oon kuvannut jo 1,5 minuuttia. Ihan kohta. Siis mulla on 1400, tai siis ihan kohta 1500 timua. Vielä pitää 2 timua saada. Ja ne mä saan kyllä. No vaikka käyn ootas. Mennään maahan. Tai joku. Mennään ihan maahan vaan tälleen. Bla. Noniin. Sitten voidaan tästä kaivaa, jos saadaan 2 timua. Tai itse asiassa vähän siemeniä. Jee, 1 timu! Nyt vielä 1 timu, niin minä saan 5. No niin, laitetaan nämä kasvamaan. Hei, sitten älkää välittäkö tuossa vieressä soi sitten imuri. Ehkä aika pitkään, mutta mä voin mennä sellaiseen suljettuun paikkaan. Nyt se ääni saattoi ihan vähän hiljentyä. Siis se ääni saattoi ihan vähän hiljentyä. No niin, tässä taas jatketaan. Joo. Nyt nää kaskon, niistä saa nyt ne timut. Vielä se 1 timu. Ei, vielä tosta edes 1 timu. 1500! Ihan hyvä, mutta nyt niin. Sitten LD Lele on maan nimi. Että jos sinne haluaa tulla, niin voit käydä, mutta siellä on sellainen ihan huono lukko sitten. Että ei kannata. Joo, nyt mä oon kuvannut jo ihan kohta ne... Nyt mä oon kuvannut 4 minuuttia. Eiköhän tässä on nyt hakattu tarpeeksi, ei me ette te katsojat, teidän katsojien tarvitse katsoa vaan kun mä hakkaan nurmikkoa. Mihin maahan mentäis? Mennään vaikka, tuolta otetaan parkour. Mihin maahan mennään? Mekaju. Vai mitä te nyt onkaan? Minä haluan mennä 3. Ei noita laavakenkiä, minä mennään hipperit ja toi. Otetaan nyt takaisin. En tiedä. En tiedä, mitä voisi. Auks. Voi. Mä oon yleensä
tosi hyvä parkkour. Mutta kun pystyy sitten valmista. Tää ei oo kivaa. Ei. No joo, mä ehkä on sen verran tylsää. No, mä ehkä nyt voisin, tai no ei, mä nyt ehkä ihan vielä lopettele. Mutta kohta, mitäs sitten mennään vaikka Advertar. Otetaan Trade. Mennään vaikka Suomi 2. Mennään ehkä Suomi 2. Suomi 2. Tää on hyvä trademaa. Täällä on pelkkiä suomalaisia jostain syystä. Kaikki on suomalaisia. Ei oo ketään muuta kuin suomalaisia. Kaikki suomalaisia. Kaikki suomalaisia. Kaikki suomalaisia. Kaikki suomalaisia. Voi. Minulla kun ei ole vinksejä, niin minä en voi oikein täällä lennellä korkeammalla. Riutu on yhden nimen. Nyt katsotaan, siinä olisi ollut VITTY. Elikkä vittu. No ei täällä nyt oikein laittaa kenenkään. Mennään pois. Vitsin nedavaa. Ei vaan mennään omaan maahan. LD-lele. Sitten pitää heti mä oon ympäröidytty kivellä, koska kivi kestää. Niin sen takia. Näin. Tää on krovipeli siis. Tämä on siis katsojille tiedoksi, tämä on krovipeli. Joo, mutta nyt minä voisin alkaa tässä lopettelemaan. Eli tämä oli minun ihan hyvä video, joten eiköhän se olisi vaan. Tai no, niin muistakaa tilata ja tykätä. Se olisi moro.